Laulukaista imitaattoria, muuta hemmoa lavalla, niin me ajateltiin kans, että me aletaan kans imitoimaan. Mikä ettei? Koska imitaatio tuntuu vievän ihmiset suoraan kuuluisuuteen. Kyllä, ja Mato on luvannut ensimmäisenä imitoida teille Veikko Vennamoa. Kyllä kansa tietää, sillä lailla, sillä lailla. Seuraavana pistetään vähän Tarvajärveä. Meillä on tässä laatikkoleikki, sillä lailla, tällä lailla. Ja sitten Tapio Rautavaara, johon minä olen spesialisti, saako monitori vähän soundia, koska tämä vaatii ehdottomasti jongaa. Tapio Rautavaara. Kaverit sanoi, että soita tapsa sitä ja soita tapsa tätä, mutta kukaan ei sanonut, että ota tosta tapsa voi leipää. Sillä lailla. Ihan kuin Tarvajärvi. Seuraavana vielä. Hektoria. Hektoria. Hektorihan on se kommunisti, mikä kantaa sellaista olkapääsalkkua ja kävelee ympäri Helsingin kaupunkia, on Yleisradiossa töissä, raapii leukaansa. Ja Hektorhan on normaalisti tällainen. Niillä on siellä Vietnamin sota, sillä lailla, tällä lailla. Siinä oli imitaatiota. Ehkä tästä päästään vielä pitämällekin, kun seuraavana sitten aion esittää teille muutaman jonglööritempun. Ensimmäinen on Leningradin tällaisen akrobaattiopiston sisäänpääsykoen ensimmäinen numero, ja tämä on nimeltään Nännispakaatti. Saako valtavaa tremoloa? Polttavat naamanne täällä Mallasjoman bileissä. Me koemme Mallasjoman kovinkin varteenotettavana kilpailijana. Valmistamme itse pontikkaa. Sitä saa tuolta lavan alta tukku hintaan. Siitä joutuu maksaa sinulle tänään ilmaista. No niin, nyt aletaan sitä laumaan. Ja eka biisi on ainoa biisi. Ainoa ja viimeinen biisi, se on Matin ja Tepon. Kaiken takana on nainen. Koska aluttakaan ei pystytä panemaan.